Muchas. Pues se aika on. Joo. Odotetaan vielä hetki, että kolme ryhmässä on taas kerrottu. No, kiitos. No keitäs me sitten ollaan? Mun nimi on Elina Kauppila ja mä ajattelin, että mä kerron lyhyesti siitä, että miten mä oon tullut tähän Elokapinaan mukaan. Mulle kävi nimittäin sillä tavalla hassusti, että jos vaan sanon tällaisella karkeilla ilmaisella, niin mä tulin vähän sinne perse edellä puhuun mukaan, että mä viime marraskuussa mun kaveri tägäs mut Facebookissa sellaiseen käännöspyyntöön, että tarvitsisi kääntää tällaisia ilmastoaiheisia matskuja. Ja mulla oli siinä sellainen tilanne, että mulla oli tosi pitkiä työmatkoja. Ja mä istuin tuntitolkulla bussissa ja junassa. Ja mä ajattelin, että mä voin käyttää hyödyksen ajan. Ja mä silloin aloin kääntämään näitä Extinction Rebellionin matskuja, periaatteita ja arvoja. Ja sitten myöhemmin tätä puhetta suomeksi. Ja sitten sen takia mä itse asiassa perehtyi tähän niin kuin ennen kuin mä olin mukana tässä niin tosi hyvin. Ja mä olin niin vaikuttunut tämän liikkeen arvoista ja myös siitä tiedosta, mitä mä sitten sain. Että mä ajattelin, että mun on tultava tähän mukaan. Ja ehkä etupäässä myös sen takia, että mulla oli ollut kasvavaa ilmastoahdistusta. Ja mä huomasin, että kun mä sain tehtyä jotain hyödyllistä, niin käännettyä vaikka niitä materiaaleja, niin se mun ahdistus helpotti tosi paljon. Ja tässä on mun puhujaystäväni. Hei kaikki ja tervetuloa tänne munkin puolesta. Mun nimi on siis Juha Penttilä. Mun oma tausta ilmastoaktivismissa on enemmän tämmöisissä isommissa massa-aktioissa Saksassa ja Hollannissa, missä on pysäytetty hiilikaivosten toimintaa ja ikään kuin suoran toiminnan ja kansalaistottelemattomuuden keinoin pyritty luomaan poliittista painetta, jonka kautta voisi vaikuttaa ilmastopolitiikkaan kansallisesti ja kansainvälisesti. Ja olen halunnut pitkään myös olla mukana ikään kuin Suomessa rakentamassa samankaltaisia yhteisöjä. Et viime vuonna, kun kuulin Extinction Rebellionista englantilaisilta ystäviltä, jotka on liikkeessä mukana, niin kiinnosti myös ikään kuin tukea liikettä siinä ja sen rakentumista Suomessa. Ja ylipäänsä vaan kiinnostaa, että tuntuu hyvin tärkeää rakentaa tämmöisiä ikään kuin paikallisia ruohonjuuritason aktivistiyhteisöjä. Että mulle tämä on yksi ikään kuin mahdollisuus siihen. Ja mahtavaa, että olette kaikki tullut paikalle. Ja sitten ilahduttavaa nähdä näitä ihmisiä täällä. Okei. Ehkä voisin sanoa muutaman sanan tästä Extinction Rebellion liikkeestä tässä kohtaa. Elikkä Extinction Rebellion liikkeen taustalla on tosiaan Briteissä tämmöinen Rising Up-niminen liike. Ja tällä verkostolla on jotain keskeisiä periaatteita ja arvoja, strategioita ja infrastruktuuria, joita XRS käytetään myös. Mutta Extinction Rebellionilla on myös omat tavoitteensa ja vaatimuksensa liikkeenä. Ja tämän Rising Upin puolestaan perusti vuonna 2016 jo aktivistiryhmä, joka halusi ikään kuin kokeilla uudenlaisia taktiikoita ja strategioita aktivismissa, joiden avulla voisi kehittää tämmöistä laajempaa massaliikettä tai rakentaa ikään kuin sosiaalisia liikkeitä ja ympäristöliikettä eteenpäin tehokkaammaksi. Ja tämä ydinjoukko ikään kuin sit keskusteli keskeisistä periaatteista, mikä kaikki oli toiminut, mikä ei ollut toiminut. Ikään kuin niiden virheiden ja menestysten pohjalta he päätti aloittaa tämän Extinction Rebellion liikkeen ja aloittaa tämän niin sanotun kapinan vuonna 2018 syksyllä, viime vuoden syksynä, kun tämä lanseerattiin. Ja tällä hetkellä itse asiassa Extinction Rebellionissa oli jo tuhansia ihmisiä mukana eri maissa. Toimintaa on jo 32 maassa ja määrä ikään kuin kasvaa jatkuvasti.
Ja Suomessa XR aloitettiin marraskuussa 2018 ja toimittaa edelleen ikään kuin on käynnistynyt ja käynnistymässä. Ja tämäkin osa sitä toiminnan rakentumista. Ehkä tästä puheesta vielä, puheen rakenteesta sen verran. Eli puhe on ikään kuin kahdessa osassa. Eli ensimmäinen osa on, miksi suuntana on sukupuutto, joka on enemmän tämä ympäristötieteellinen näkökulma. Puhutaan ilmastotieteestä ja kerrotaan vähän siihen liittyviä perusperiaatteita. Nyt on parempi ääni. Okay, yes, kiitos. Ja sitten toinen osa on se, että mitä me voidaan tehdä, mitä meidän pitäisi tehdä yhteisönä, mikä kaikki on mahdollista. Ja tämä on ikään kuin se enemmän sosiaalitieteellinen, poliittinen ulottuvuus ja filosofinen ulottuvuus ja toiminnallinen ulottuvuus. Puhutaan siitä, että millä tavoin me voidaan toimia. Mutta jos aloitetaan siitä ympäristötieteestä. Eli koko tämän puheen ajan kannattaa pitää mielessä tämmöinen varovaisuusperiaate. Eli se lukee tämän sen, kun toiminta uhkaa, aiheuttaa harmia ihmisen terveydelle tai ympäristölle, ennaltaehkäiseviä toimia pitää tehdä, vaikka kaikki syy-seuraussuhteet eivät olisi tieteellisesti täysin selvillä. Eli tämä tarkoittaa, että vaikka me ei täysin tiedettäisi tai ymmärrettäisi kaikkia ikään kuin esimerkiksi tässä tilanteessa ilmastoon liittyviä seikkoja, ilmastotieteeseen liittyviä seikkoja, niin jos me ymmärretään ne uhat tarpeeksi hyvin, niin kuin tällä hetkellä tieteellinen konsensus on aika selvää, niin se tarkoittaa, että meidän täytyy ryhtyä toimimaan. Ja se on ikään kuin tämmöinen tätä puhetta kehystävä ajatus. Ja tätä varovaisuusperiaatetta noudatetaan yleisesti julkisessa päätöksenteossa, joka liittyy kaikkien terveyteen ja turvallisuuteen. Mutta kuten me nähdään tämän puheen ensimmäisessä osassa, niin me huomataan, että tämä varovaisuusperiaate laiminlyödään täysin ympäristökysymyksissä, että sitä ei itse asiassa noudateta ilmastopolitiikassa, sikäli miten ilmastopolitiikkaa tällä hetkellä harjoitetaan. Ja siirrytään nyt, puhutaan ensin ilmastonmuutoksesta, joka on tämmöinen yksi näistä isoimmista ihmiskuntaa uhkaavista, planeetan vakautta uhkaavista ikään kuin asioista. Eli tällä hetkellä ilmastonmuutoskeskustelua dominoi vahvasti viime syksynä tullut uusin tuorein IPCC-raportti. Ehkä voisin tässä kohtaa kysyä, että kuinka monelle tämä IPCC-raportti on jossain määrin tuttu tai että on kuullut siitä jotain. Okei, melko monelle. Eli IPCC on siis tämmöinen hallitusten välinen ilmastopaneeli, YK on ikään kuin hallitusten välinen ilmastopaneeli. Joka on tämmöinen aika iso keskeinen auktoriteetti ilmastopolitiikassa ja ilmastotieteessä. Sitä kohtaa on kuitenkin esitetty kritiikkiä. Esimerkiksi David Spratt, joka on Research Director for Breakthrough Institute in Australia, ja kirjoittanut tämmöisen What Lies Beneath the Understatement of Existential Climate Risk -nimisen kirjan. Hän kyseenalaistaa IPCC-johtopäätöksiä huomattavasti ja esittää kritiikkiä ja huomauttaa, että meidän pitäisi nähdä myös tätä IPCC-politiikkaa ja IPCC-raporttia pidemmälle. Yksi tämmöinen keskeinen kritiikki sitä kohtaan on se, että esimerkiksi IPCC:n tieteellinen tutkimus laahaa perässä tiedossa ja julkaisemisessa 3-4 vuotta. Sen takia, että se on niin ikään kuin iso osa siitä tutkimuksesta on tämmöistä tavallaan meta-analyysiä. Siinä vedetään yhteen paljon niin kuin erilaista ilmastotutkimusta, mikä tarkoittaa sitä, että kun niitä kerrataan, niin sit se on ikään kuin tavallaan jäljessä. Että se viime vuoden raportti on yhteenveto viimeisen 3-4 vuoden ikään kuin tieteellisestä tutkimuksesta, mikä tarkoittaa, että ne uusimmat tutkimustulokset ei välttämättä heijastu siinä raportin ikään kuin kuvassa, mitä se esittää. Samoin se kommunikoi verrattain huonosti ongelmia ja epävarmuustekijöitä sen takia, että tieteellisen tutkimuksen osa sitä metodologiaa on se, että tutkijat ei kauhean helposti anna hyvin ikään kuin absoluuttisia lausuntoja esimerkiksi oikeasta tai väärästä, vaan enemmän puhutaan todennäköisyyksistä. Ja se ikään kuin hämärtää sit julkisessa diskurssissa sitä tunnelmaa, että mistä oikeasti on kyse. Et kun ihmisille puhutaan todennäköisyyksistä varmuuksien sijaan, niin helposti lakkaa kuuntelemasta tai että se hämättää ikään kuin sitä tilanteen vakavuutta. Ja tämä on ehkä osa syy siihen, että
iso osa ihmisistä, tai osa ihmisistä ei vieläkään usko ilmastonmuutokseen tai ei pidä sitä niin hälyttävänä, mitä se todellisuudessa on. IPCC:n ennusteet nojaa myös niin sanottuihin negatiivisen emission teknologioihin, eli tämmöiseen carbon capture-ajatteluun. Eli monissa niistä skenaarioista oletetaan, että meillä on jossain vaiheessa semmoista teknologiaa, jonka avulla me voidaan kaapata takaisin hiilipäästöjä ja sitoa niitä uudestaan. Mutta realiteetti on se, että näitä carbon capture-teknologioita ei ole kehitetty, eikä ole mitään näyttöä siitä, että niitä voitaisiin soveltaa tarpeeksi isossa mittakaavassa. Että se tavallaan vääristää niitä kaikkia tulevaisuuden skenaarioita siinä, että ikään kuin lasketaan, tuudittaudutaan sen varaan, että tulevaisuudessa meillä on semmoista teknologiaa, joka voi ratkaista tämän, mutta siihen ei ole mitään ikään kuin kauhean hyviä perusteita olettaa, että se teknologia olisi olemassa tällä hetkellä, tai että se kehittyisi tarpeeksi nopeasti. Sen ei ole todistettu toimivan riittävässä mittakaavassa, ja se on toistaiseksi hyvin kallis järjestelmä. Voidaan sanoa, että IPCC:llä on myös systemaattinen taipumus vähätellä, eli IPCC:llä on historia varsin konservatiivisista lausunnoista. Et jos me katsotaan IPCC:n historiaa, niin huomataan, että monet niistä lausunnoista, mitä IPCC on antanut, tai monet niistä varoituksista, niin tilanne on aina näyttäytynyt itse asiassa paljon pahemmaksi, mitä se on ollut, tai mitä on oletettu. Yksi hyvä keskeinen esimerkki tästä on tämä arktisen merijään sulamisvauhti. Eli tässä kuvaajassa nähdään nämä värikkäät viivat tänne oikealle päin. Näyttää nyt ennusteita, IPCC:n ennusteita siitä merijään tulevasta sulamisvauhdista. Ja sitten itse asiassa tämä musta paksuviiva tässä on se todellinen sulamisvauhti. Eli sen huomaa, että siinä niin kuin 2000-luvun taiteen jälkeen se lähtee ikään kuin hyvin jyrkkään laskuun hyvin eri tavalla kuin mitä ne aiemmat ennusteet tai skenaariot on olettanut. Eli on ollut tämmöisiä niin kuin varsin konservatiivisia arvioita siitä, että miten asiat etenisivät. Ja se, mitä todella tapahtuu, on surullisen kuuluisasti paljon pahempaa kuin mitä IPCC:n ennusteet on näyttänyt. Ja just tämmöisten löydösten takia monet asiantuntijat on etenemässä määrin hyvin, hyvin huolissaan tästä ilmastotodellisesta kehityksestä, lämpenemisestä. Meillä on tämmöinen lainaus professori Schnellhuberilta, joka on tutkija, joka on johtanut Potsdam Institute for Climate Impact Research 20 vuotta, ja on muun muassa Paavi Franciskuksen ja kansleri Merkelin EU:n vanhempi tiedonantaja. Ja hän on sanonut hiljattain, että ilmastonmuutoksessa on käynnissä viime hetket, hän on puhunut loppupelistä, jossa kyseessä on koko sivilisaation eloon jääminen. Ja tämä on siis hyvin, hyvin tämmöinen keskeinen ikään kuin ilmastoauktoriteetti ja tutkija. Ja me voidaan huomata, että vielä muutama vuosi sitten tämmöisiä lausuntoja ei olisi kuultu. Tämä on tosi radikaali lausunto tämmöiseltä hyvin keskeiseltä ääneltä, joka ikään kuin hahmottaa tätä ilmastotodellisuutta. Okei. Mitä siis tapahtuu? Minkä takia tilanne on niin huono? Eli nyt, jos me kerrotaan, niin lämpötila on tällä hetkellä noussut. Arvioidaan, että se on noussut globaalisti noin 1,1 astetta esiteollisesta tasosta. Tässä on tärkeää huomata, että IPCC määrittelee esiteollisen ajan miksi tahansa ajaksi ennen vuotta 1850. Kuka tahansa historioitsija luultavasti kieltäisi teollisuuden alkaneen vasta vuonna 1850 tai jo vuonna 1850. Ja mielenkiintoista on myös, että monet lähteet viittaavat lämpenemisen määrään noin 1 aste mieluummin kuin tämä 1,1. Ja se on aika iso ero itse asiassa. Nämä pienetkin desimaalit on merkittäviä ilmaston lämpenemisessä, hyvin, hyvin merkittäviä, niin on kauaskantoisia seurauksia. Mutta ennen kuin me puhutaan näistä varsinaisesti odotetuista lämpötilan nousuista, niin on tärkeää huomata, että jotkut lämpötilan nousut on jo tällä hetkellä vääjäämättömiä. Et vaikka me pystyttäisiin keskeyttämään kaikki ikään kuin hiilipäästöt tähän hetkeen, niin nousua on silti odotettavissa, koska se nousu johtuu ikään kuin menneestä toiminnasta ja on siinä määrin niin peruuttamatonta. Että tämä on ikään kuin yksi tämmöinen tärkeä seikka, joka on tärkeä ymmärtää. Ja tässä olennaisena juttuna on niin sanottu ilmansaasteiden jäähdyttävä vaikutus. Eli puhutaan tämmöisistä aerosolipartikkeleista,
jotka ikään kuin kertyy maan ilmakehään, ne on ikään kuin sivutuote tai yksi olennainen tuote hiilipäästöissä ja fossiilisissa päästöissä. Ja yksi niiden ikään kuin tämmöinen, miten se sanoisi, seuraus on se, että et ne naamioi tavallaan ilmakehässä osan lämpenemisestä siinä, että ne toimii eräänlaisena kilpinä auringon lämpösäteilylle. Eli kun meillä on näitä aerosolihiukkasia ylhäällä ilmakehässä, niin ne heijastaa osan siitä valosta ja lämpösäteilystä takaisin avaruuteen. Ja että nämä partikkelit tulee pääasiassa fossiilisten polttoaineiden polttamisesta. Ja että meidän projektina on se, että meidän täytyy hillitä tai lopettaa tämä fossiilisten käyttöjen polttaminen, niin se tarkoittaa, että myös ne aerosolihiukkaset ikään kuin katoaa ilmakehästä, ja sitten ne ei enää ole siellä heijastamassa sitä lämpöä takaisin, että sitten se lämpö alkaa imeytyä takaisin maan ilmakehään ja lämmittää globaalisti. Jäähdyttävä vaikutus lakkaa, ja tulee niin sanottu äkillinen ilmaston lämpenemisen nousu. Saanko me lisätä tuohon? Joo. Mä oikeastaan haluaisin lisätä sen, että Helsingin yliopiston ilmakehätieteiden apulaisprofessori Pauli Paasonen on sanonut, että nämä aerosolipartikkelit ja se, miten ne vaikuttaa ilmastoon, niin on kaikkein suurin epävarmuustekijä. Että niistä ei tiedetä, että mitä tapahtuu. Ja että vaikka ne niin kuin näennäisesti viilentää ilmastoa, niin se vaikutus on paikallinen. Että meidän todellakin täytyy vähentää niitä fossiilisia polttoaineita. Joo, kiitos Elina hyvästä kommentista. Tässä on tosiaan tämmöinen tutkijoiden konsensus siinä, että näin tämä homma menee, ja kysymys siitä, että kuinka paljon lämpenemistä tapahtuu, on edelleen auki, juuri niin kuin sanot. Ja siitä väitellään IPC, siellä on siitä erilaisia arvioita, eli puhutaan tämmöistä mahdollisesta 0,26 asteen lämpenemisestä, jota ajatellaan, että sen ajatellaan olevan vääjäämätöntä IPCC mukaan. Mutta tämän lisäksi on toisia arvioita, että esimerkiksi Nature-lehti, joka on yksi tämmöinen arvostetuimmista tieteellisistä ympäristöjournaaleista, arvioi sen, että aerosolien viilentävä vaikutus on saattanut olla niinkin paljon kuin 0,7 astetta, että se on jo sitten aika iso nousu. Ja tietenkin tässä kohtaa voitaisiin argumentoida, että tämä aerosoli ikään kuin heijastava pinta tai kilpi maan ilmakehässä, että se on tämmöinen niin kuin yksittäinen kerrannaisvaikutus. Sitten kun me ollaan tavallaan luovuttu fossiilisista, niin ehkä lämpötila nousee vähäksi aikaa, mutta sit ainakin se nousu pysähtyy siihen. Voitaisiin argumentoida näin, että se on tämmöinen yksittäinen askel. Mutta on itse asiassa useita syitä, miksi äkillisellä lämpötilan nousulla voi olla tosi katastrofaalisia seurauksia itsessään tämmöisen 0,26 tai 0,7 asteen nousulla. Eli ilmastotieteessä puhutaan paljon takaisin kytkennistä tai palautesysteemeistä. Ja yksi tämmöinen hyvä esimerkki tästä palauteilmiöstä tai takaisin kytkennästä on niin sanottu merijään albedo-efekti. Eli tämä albedo-efekti viittaa siihen, että jos me puhutaan arktisesta merijäästä, niin sillä jäällä on tämmöinen kirkas valkoinen pinta, joka itse asiassa heijastaa sitä valoa ja samoin sitä lämpösäteilyä takaisin avaruuteen. Ja ikään kuin sen kautta ennaltaehkäisee sitä lämpenemistä. Se ei lämpene niin paljon, koska se lämpöenergia ikään kuin heijastuu takaisin. Mutta koska ilmaston lämpötila nousee, niin jäätä sulaa yhä enemmän ilmaston lämmetessä ja yhä vähemmän aurinkovaloa heijastuu takaisin. Eli se albedo-efekti vähenee, sen heijastava voima ei ole niin voimakas. Ja samalla yhä enemmän tummaa merivettä tulee esiin. Ja se, koska se vesi on tummaa, niin kuin kaikki tietää, jos on mustissa vaatteissa auringossa tai kesällä ulkona, niin se tumma pinta imee lämpöä auringon säteilystä ja sitten se lämpeneminen kiihtyy edelleen. Eli tässä on tämmöinen takaisinkytkentä mekanismi, että voidaan puhua tämmöisestä itseään ruokkivasta järjestelmästä tai kierteestä tai kehästä, joka johtaa sitten tämmöiseen jatkuvasti kiihtyvään ja etenevään lämpenemisen järjestelmään. Eli tämä on yksi tämmöinen esimerkki tämmöisestä takaisinkytkennästä tai palauteilmiöstä. Toinen vaihtoehto taas on tämmöinen Amazonin sademetsä, ja tämä esimerkki havainnollistaa sitä jonkun verran, että kuinka ympäristökriisit ei ole itsessään vaan vahingollisia, vaan ne hyvin usein päätyy ruokkimaan tai kytkeytyy jollain tapaa ilmastonmuutokseen.
Eli nämä seuraavat kohdat on tämmöisestä The Future Climate of Amazonia-raportista vuodelta 2014. Eli tällä hetkellä Amazonin sademetsä on yksi maailman suurimpia hiilinieluja tämmöisenä niin kuin metsäekosysteeminä, käsittääkseni ikään kuin merien jälkeen meillä on toinen tämmöinen iso hiilinielu. Eli se sitoo suuria määriä hiilidioksidia. Ja se on myös ikään kuin muodostaa tämmöisen kaasun ja vesikiertoa edistävän ilmakehän Atlantin välillä, eli Amazonin puut siirtää suuren määrän vettä maaperästä ilmakehään ja sitten se sataa takaisin alas ja ikään kuin ruokkii kasvua. Mutta koska meillä on tämmöisiä hakkuita Amazonissa, niin se vähentää tätä ikään kuin veden haihtumista ilmaan ja vähentää sateita ja johtaa sitten paikalliseen kuivuuteen. Ja nämä vähemmät sateet taas hillitsee kasvua Amazonissa ja kuivakausi pitenee, metsäpalot lisääntyy ja edelleen näiden metsäpalojen kautta yhä enemmän hiiltä vapautuu, tai enemmän hiiltä vapautuu, mitä sitoutuu sinne ikään kuin siihen ympäristöekojärjestelmään. Pintajuuret palaa ja suuret puut kuolee ja se koko ekosysteemi vahingoittuu. Ja nyt on itse asiassa monet tieteentekijät on huolissaan siitä, että Amazonin sademetsää uhkaa niin sanottu keikahduspiste, eli tämä on tämmöinen niin kuin iso ekosysteemi kattava muutos, joka muuttaa sen metsätyypin ikään kuin kokonaan tämmöiseksi savannialueeksi. Ja arvioidaan, on erilaisia arvioita siitä, että missä kohtaa tämmöinen piste saatetaan saavuttaa. Yksi arvio on se, että metsästä on tukottu noin 40%. Niin sitten se ei ole enää ikään kuin samanlainen kestävä ekojärjestelmä, se ei pysty ikään kuin kannattelemaan itseään samalla tavoin kuin tähän asti, ja sitten se koko ekotyyppi ikään kuin muuttuu tai tuhoutuu, muuttuu toisenlaiseksi, siirtyy toisenlaiseen ikään kuin tasapainotilaa, voisi sanoa. Ja vuonna 2014 jo 20% Amazonin sademetsästä oli tuhottu, ja 20% vaikutettiin kaikilla ihmisen toiminnalla. Et me ollaan, se oli 2014, en tiedä, mitkä luvut mahtaa olla tällä hetkellä. Mutta lainauksena tästä raportista, jos jatkamme samaa rataa, ja erityisesti jos valitsimme olla korjaamatta aiheutettua vahinkoa, näyttää siltä, että koko Amazonin systeemi romahtaa 40 vuodessa. Ja tässä nämä on siis vain ihan muutamia esimerkkejä näistä takaisinkytkentäjärjestelmistä ja ekojärjestelmien luhistumisesta meidän elinaikana lähivuosikymmenien aikana. Ja edelleen, jos palataan tähän IPCC:hen, niin niiden mallit toimii usein sillä oletuksella, että me ei oltaisi saavuttamassa mitään keikahduspisteitä lähitulevaisuudessa, ei mainituilla alueilla tai muussakaan. Niitä ei oteta niin vakavasti huomioon siinä niiden ikään kuin tieteellisissä ennusteissa. Joten siinäkin mielessä ne on melko ikään kuin konservatiivista. Esimerkkejä näistä keikahduspisteistä, tämmöisestä artikkelista kuin Trajectories of the Earth System in the Anthropocene. Eli tässä tämän julkaisun taustalla on tämmöinen ajatus siitä, että me ollaan siirtymässä niin sanottuun antroposeeniseen kauteen, jossa ihmisen toiminta vaikuttaa näihin planetaarisiin prosesseihin, ja vaikutus on niin suuri, että me ollaan siirtymässä aivan toisenlaiseen aikakauteen holoseenista, eli meidän impakti, meidän vaikutus ekojärjestelmiin on jo niin massiivinen, että se muuttaa ilmastoa ja planeetan rakenteita ja kaikkia ekojärjestelmiä. Ja jos tätä haluaa kontekstualisoida, niin karkeasti sanottuna viimeisen miljoonan vuoden aikana maan systeemi on liikkunut jääkausien ja niiden väliaikojen välillä jatkuvissa sykleissä tämmöisten pienten vaihtelujen kautta. Ja se, mitä geofyysikot nyt sanoo, että me saatetaan olla siirtymässä pois tästä aiemmasta miljoonien vuosien syklistä ja kohti uusia kuumempia ilmasto-olosuhteita ja täysin erilaisia ekosysteemejä. Että se on todella tosi iso radikaali vaikutus myös niillä niin kuin ikään kuin lämpötilan nousuille, jotka ikään kuin maallikon korvaan saattaa kuulostaa tosi pieniltä, että puhutaan ikään kuin muutamien asteiden noususta tai puolen asteen noususta, niin niillä on tosi ratkaisevia vaikutuksia. Ja
puhutaan myös siitä, että me voidaan saavuttaa tämmöisiä planetaarisia kynnysarvoja, saattaa olla 2 astetta, sitä ei kukaan ihan tiedä, jossa nämä palautusmekanismit alkaa aiheuttaa äkillisiä muutoksia, jotka johtaa uusiin palautemekanismeihin. Et esimerkiksi se albedoefektiin johtama lämpeneminen saattaa vaikuttaa sit siihen Amazonin sademetsään, niin siellä syntyviin metsäpaloihin, jotka sitten niinku takaisin kytkeytyy johonkin ikiroutaan tuolla tundralla tai siihen, että miten Pohjois-Afrikka alkaa aavikoitua. Että nämä kaikki ikään kuin vaikuttaa toisiinsa ja aika vaikea arvioida, että mitkä ne yhteisvaikutukset on, mutta ne kaikki muodostaa tämmöisiä mahdollisia takaisinkytkennän ikään kuin verkkoja. Puhutaan tämmöisestä dominoefektistä, jotka ikään kuin keikahduspisteet kiihdyttää ja vaikuttaa toisiinsa. Ja sitten tämän johdosta on ryhdytty puhumaan tämmöisestä Hot House Earth-nimisestä polusta, eli pannuhuoneplaneetta suomeksi vapaasti käännettynä. Ja siinä nämä vääjäämättömät lämpötilan nousut, kuten esimerkiksi ne, jotka syntyy siitä ilmansaasteiden vähentymisestä, on niin vaarallisia, että vastassa on riski, että me ylitetään tämmöinen planetaarinen ikään kuin kynnysarvo, joka sitten johtaa näihin ikään kuin takaisin kytkeytymismekaneihin ja siihen, että se lämpeneminen kiihtyy tavallaan, että me ei voida enää vaikuttaa siihen tai ei voida pysähtyä. Jos mä luen täältä tämmöisen lainauksen vielä näiltä kirjoittajilta tästä artikkelista. Tärkeä kysymys on, että jos ylitämme planetaarisen kynnyksen Hot House Earth-polulle, paluu takaisin tasapainoiselle polulle tulisi hyvin vaikeaksi, tekivät ihmisyhteiskunnat mitä tahansa. Kynnyksen tuolla puolen positiiviset vahvistavat palautemekanismit maan systeemissä, ihmisen vaikutuksen ja hallinnan ulottumattomissa, saattavat määrätä systeemin suunnan samalla kun yksittäiset elementit luovat toisiinsa linkittyneitä keikahduspisteitä ajan ja lämpötilan nousun mukaan. Eli tässä on vielä tämmöinen kuvaaja siitä, että joka havainnollistaa tätä, että me hallitaan juuri nyt tätä tilannetta, mutta heti kun mennään ikään kuin yli 2 asteen, niin me nähdään, että maan ilmastojärjestelmä muuttuu, tässä sanotaan, ystävästä viholliseksi, eli ojennetaan kohtalo täysin maan järjestelmälle, joka alkaa vyöryä pois tasapainosta, että se on ikään kuin tämmöinen kiihtyvä tai jyrkkenevä käyrä, josta on sitten vaikea palata, että mitä enemmän se ikään kuin lämpenee, niin sitä enemmän se ruokkii myös näitä takaisinkytkentäjärjestelmiä ja tulevaa lämpenemistä, että sen takia olisi äärimmäisen tärkeää pystyä toimimaan nyt, luoda sellaista ilmastopolitiikkaa nyt ja vaikuttaa asioihin nyt, kun me voidaan vielä siihen vaikuttaa, että ne takaisinkytkennät ei ole vielä kytkeytynyt niin vahvasti päälle. Onko minä lisää vaan. Joo, mä haluaisin jotenkin sanoa vielä, vahvistaa sitä, että niin kuin te ehkä huomasitte, niin tuossa äskeisessä slaidissa, niin ne lämpötilat, niin kuin ne lämpötilan nousut, missä noi erilaiset efektit lähti liikkeelle, niin ne on itse asiassa aika pieniä. Ja ne on sellaisia, mitkä saattaa olla jo nyt pääjäämättömiä. Ja toi mitä hän sanoit siitä, että me pystyttäisiin tekemään sellaista politiikkaa, mikä olisi tehokasta, niin mä ajattelen kanssa, että se on kauhean tärkeää, koska me ei tiedetä tarkalleen sitä. Tutkijoilla ei ole niin kuin sitä tietoa, että mikä se on se lämpötila, mikä on se kynnys, josta lähtee sitten tämä sarja. Tavallaan toi pallo lähtee kiepsahtamaan eteenpäin. Ja sen takia me edetään niin kriittistä aikaa tällä hetkellä. Eletään kriittistä aikaa. Mä oon myös hyvin tietoinen meidän puheajasta, että mun pitää ehkä jättää tässä vähän väliin, niin päästään siirtymään myös siihen kakkososioon. Katsotaan, miten onnistuu tiivistää. Ehkä tärkeää on sanoa, että ilmasto ei toimi mitenkään erillään muista ympäristö- tai ekologisista tekijöistä, niin kuin me nähtiin tässä sademetsäesimerkissä. Et yksi tämmöinen toinen keskeinen ongelma on tämä ikään kuin niin sanottu ekovelka, se, että et me ollaan jatkuvasti ikään kuin meidän globaali yhteiskunta on jatkuvasti tämmöisessä luonnonvarojen ylikulutuksen tilassa. Me kulutetaan jatkuvasti enemmän luonnonvaroja kuin mitä biosfääri pystyy uusimaan tai tuottamaan. Eli joku saattaisi ajatella, että jos me pystyttäisiin ratkaisemaan tämä hiilikierto-ongelma tai pystyttäisiin ikään kuin vähentämään kaikki pelkästään, jos olisi tämmöinen carbon capture-teknologia esimerkiksi keksitty,
niin se ratkaisisi meidän ongelmat. Puhutaan tämmöisistä moninaisista, ikään kuin kerrannaisista, päällekkäisistä ikään kuin ympäristökriiseistä, ja yhtenä keskeisenä ongelmana on just tämä meidän planeetan ikään kuin ylikulutus. Eli Suomessahan oli nyt tämä ylikulutuspäivä 5.4. ihan viime viikolla oli ikään kuin käytetty kaikki ne uusiutuvat luonnonvarat, mitä Suomen sisällä pystytään tuottamaan. Tämä on tämmöinen niin laskennallinen arvio, joka havainnollistaa sitä, että miten epätasapainossa meidän yhteiskunnat on siihen nähden, että mitä planeetta pystyy tuottamaan. Ja ehkä toinen tämmöinen keskeinen kysymys, mistä ilmastotieteestä tai ilmastopolitiikassa ei välttämättä puhuta niin paljon, on myös se, että mikä on ikään kuin arvioitu väestömäärän kasvu seuraavien vuosien aikana. Eli arvioidaan, että maailman väestömäärä, sen odotetaan kasvavan lähes 10 miljardiin vuoteen 2050 mennessä. Ja että kun ruokittavia suita on tällä hetkellä 3,4 miljardia, tai että kun ruokittavia suita on siinä kohtaa 3,4 miljardia enemmän, ja kehittyvien maiden keskiluokalla on kasvava halu liha- ja maitotuotteille, globaali ruoantarve voi nousta 59-98%. Ja että me ollaan jo nyt ikään kuin siinä rajoilla, että kuinka paljon me pystytään tuottamaan, niin me nähdään, että kuinka kestämättömältä tämä yhtälö tällä nykymenolla näyttääkään. Ja ehkä voi sanoa, että me luetaan tämmöisiä, vielä palatakseni siihen äskeiseen, me luetaan tämmöisiä faktoja ja numeroita ehkä joka päivä suurimman osan ajasta ja hyväksytään niin, että ne on ikään kuin osa meidän elämäämme. Me toivottaisiin, että tänä iltana tässä puheessa me ei ikään kuin ohiteta niitä, tai voi on mahdollista tämän puheen aikana ja tässä tilanteessa avautua niille vähän syvemmin. Ja jäädä pohtimaan, miettimään omalla kohdalla, että mitä se tarkoittaa, kun yhteiskunnassa ei ole riittävästi ruokaa. Että me eletään kaikki hyvin ikään kuin luultavasti hyvin onnekkaassa tilanteessa siinä, että meillä on melko kestävä ruoantuotanto Suomessa. Että en halua niin kuin väheksyä sosiaalisia ongelmia tässäkään maassa, mutta luultavasti monilla ihmisillä on kuitenkin niin kuin verrattain hyvin asiat siinä, että varsinaista nälänhätää ei ole samalla tavalla kuin monissa muissa paikoissa. Mutta on hyvä pysähtyä miettimään sitä, että kuinka Suomessakin on nähty nälkävuosia vuonna 1857-68, joiden aikana arviolta 150 000-200 000 ihmistä kuoli nälkään ja aliravitsemukseen. Ja mä haluaisin lukea tässä tämmöisen lainauksen silloin senaattorina ja finanssitoimikunnan päällikkönä toimineelta J.B. Snellmanilta, joka miettii sitä, että kuinka valtion budjettia ja resursseja käytettiin näiden nälkävuosien aikana. Ja on itse asiassa osittain myös vastuuasemassa siinä poliitikkona toimillessaan. Hän siis kirjoittaa, käy hyvin laatuun hoitaa esimerkiksi siemenviljan ostoa ja lainausta murhemielin, mutta kuitenkin alistuen ja tyynesti. Mutta kun nälänhätä viikko viikolta lisääntyy, korjuus ja ruumiiden luku hautausmaalla, teillä ja poluilla karttuu karttumistaan, silloin kauhu valtaa sydämen. Saa raataa kuin mies paloruiskun ääressä liekkien vallassa olevassa kaupungissa ilman pelastuksen toivoakaan. Hän jatkaa, jolla on siinä asiassa ollut jotain vastuunalaisuutta, hänelle nuo kalpeat haamut saattavat ilmestyä kummittelemaan ja hänen omatuntonsa saattaa yhä uudestaan asettaa hänelle vastattavaksi kysymyksen, eikö olisi voinut tehdä enemmänkin. Se lainaus jatkuu edelleen, mutta tuntuu, että mä yritän tiivistää tässä, mutta tämä on ikään kuin meidän aikaan myös koskettava kysymys ja kaikkia meitä täällä, että mikä on se realiteetti ikään kuin, että meillä on mahdollisuus vaikuttaa ja me tiedetään, että miltä ne skenaariot näyttää tulevan ilmastolämpenemisen skenaariot ja mikä uhka se on ruoantuotannolle ja ikään kuin miljardeille ihmisille maailmassa. Mitäs me tehdään ajan kanssa? Anna mennä. Okei, mä jatkan vielä. Eli samaan aikaan tämän puheen teemana on tämä massasukupuuttoaalto,
tai massasukupuutto, ja haluttiin vielä, halutaan vähän kontekstualisoida, että minkä takia se on tämmöinen keskeinen teema tässä elokapinaliikkeessä. Eli kaiken tämän keskellä on myös käynnissä niin sanottu kuudes massasukupuuttoaalto, vaikka se tahti ei olekaan vielä ihan näiden aiempien massasukupuuttojen tasolla. Eli puhutaan siitä, että maapallolla on nähty jo viisi tämmöistä aiempaa massasukupuuttoaaltoa, jotka on tuhonnut hyvin laajasti eri lajeja. Ja itse asiassa nykyisin ajatellaan, että niiden massasukupuuttojen syynä on aiemmin on ajateltu, että se on saattanut olla joku asteroidi, joka on osunut maapalloa, mutta nykyisin ajatellaan, että se on itse asiassa ollut ilmastovaikutus tai että ilmasto on muuttunut niin radikaalisti, että joissain tapauksissa 96% kaikista eliölajeista on pyyhkiytynyt pois näiden massasukupuuttojen aikana. Ja arvioidaan myös, että nämä aiemmat geologiset tapahtumat, jotka on johtanut näihin massasukupuuttoaaltoihin, niin ne ei ole itse asiassa ollut edes samaa tasoa, mitä ihmisen aiheuttamat muutokset saattaa tällä hetkellä olla. Et me vaikutetaan ikään kuin ekojärjestelmään radikaalimmin, mitkä ne tekijät, jotka aiheuttivat aiempia massasukupuuttoaaltoja. Pahoittelen, että joudun puhua tästä vähän kiireellisemmin tässä kohtaa. Ja nykyinen sukupuuttotahti on vähän kiistanalainen, mutta joka tapauksessa arvioidaan, että se on noin 100-10 000 kertainen siihen aiempaan tuhoon verrattuna. Muutamia esimerkkejä tästä on esimerkiksi se, että Briteissä lunnipopulaatio, nämä lunnilinnut, vähentyi kolmanneksella vuonna 2008 ja vielä 12% viimeisen 5 vuoden aikana. Että voidaan puhua tämmöisen niin kuin lintukannan romahtamisesta. Ja tämä muutos johtuu pääasiallisesti ilmastonmuutoksesta. Ja lunni on yksi suosituimmista eläimistä Briteissä, että se saa paljon huomioita, mutta monien muiden eläinlajien väheneminen jää lähes huomiotta, jos ne ei ole ikään kuin ihmiskulttuurissa ihan niin suosittuja, niin pidettyjä. Saanko mä sanoa? Joo, mä haluaisin tarkentaa vielä sitä, että se on siis 100-10 000 kertainen siihen taustasukupuuttotasoon verrattuna. Eli kun eläinlajeja kuolee sukupuuttoon jatkuvasti, mutta me ollaan kiihdytetty sitä tämän verran. Ja sitten mä ajattelin itse, laitoin tuohon siihen ihan ekaan slaidiin, jonka aikana te esittäydyitte toisilleen, niin mä laitoin kuvan harakasta, koska mä ajattelin, että harakka on sellainen lintu, joka meille saattaa olla yhtä tuttu kuin Briteille lunni. Ja harakkahan on nyt sellainen, joka on silmällä pidettävä laji sen takia niin kuin näiden uhanalaisuuskartoitusten silmissä. Että niin kuin tosi semmoiset tavalliset lajit on harvenemassa. Kiitos. Elina. Ja jos me puhutaan vielä näistä ikään kuin tulevista, myös tai tästä mahdollisesta ihmisten sukupuuton teemasta, niin edelleen, jos me katsotaan vuonna 2018, globaalit hiilipäästöt oli edelleen nousussa laskun tai tasaantumisen sijaan. Ja yksi tämmöisistä isoista tutkimuksista vuonna 2018 oli professori Ramanathan ja hänen avustajansa Xu, jotka tuli siihen tulokseen, että tällä hetkellä on ikään kuin 5% mahdollisuus yli 5 asteen lämpenemisestä, jos me jatketaan samoilla linjoilla, samoilla ikään kuin samankaltaisessa tuotannossa, samankaltaisessa fossiilikapitalismissa, mikä nyt on vallalla. Tämä 5 asteen lämpeneminen, nyt arvioidaan sitä, että yli 1,5 asteen lämpeneminen pidetään jo varsinaisena isona uhkana tai vaarana ihmiskunnalle. 3 asteen lämpeneminen pidetään jo katastrofaalisena sen seurauksissa, että minkälaista ikään kuin, että kuinka isot osa planeetasta muuttuu elinkelvottomaksi. Ja sitten tämä 5 asteen lämpeneminen on täysin tuntematon, sitä ei oikein arvioitu, mutta se on niin katastrofaalistakin pahempi, joka uhkaa olemassaolo, että se saattaa muuttaa koko planeetan elinkelvottomaksi siinä, että me ei pystytä kaikki ruoantuotanto ja kaikki muu vakaus ikään kuin katoaa mahdollisesti sen kautta. Joo, mä lisään vielä sen verran, että mä haluan niin kuin tuoda näitä numeroita jotenkin käsitettävämmäksi sen takia, jos me nyt pysäytettäisiin kaikki hiilidioksidipäästöt just tällä hetkellä, jos me pystyttäisiin tekemään sillä simsalabin, niin silloin ne vääjäämättömät lämpötilan nousut johtaisi siihen, että 1,3-1,7 astetta olisi lämpötilan nousu.
mikä siis saattaa olla jo liikaa. Ja jos me pitäydyttäisiin niissä siinä Pariisin sopimuksessa ja niissä kaikissa sitoumuksissa, mitä me ollaan tehty, niin sitten se olisi noin 3 astetta, mikä on katastrofaalista. Ja jos me jatketaan tätä menoa, mitä me tehdään nyt, niin ne lämpötilan nousut on 4-6 astetta, joka, jos sanotaan, että se on beyond katastrofi. Eli niin kuin jossain ihan tuolla puolella, jos meillä ei ole mitään käsitystä, mitä siitä seuraa. Okei, ja ehkä tähän loppuun vielä, että Ramanathan summasi tutkimustaan seuraavasti tämmöisen vertauskuvan vertauksen avulla. Eli tilanteen voisi asettaa mittasuhteisiinsa kysymällä, kuinka moni laittaisi lapsenlapsensa sellaisen lentokoneen kyytiin, jonka todennäköisyys pudota on 1/20. Ilmastonmuutos voi aiheuttaa uhan elonjäämiselle, ja siinä mielessä olemme jo laittaneet heidät turmakoneeseen. Että vaikka se 5% lämpeneminen kuulostaa aika pieneltä, niin jos me ajatellaan, että kuinka paljon lentoliikennettä on, että jos 1/20 lentokoneesta putoisi, niin sitä ei kukaan katsoisi niin pitkään, mutta ilmastonmuutoksen kanssa jostain syystä se ikään kuin poliittinen realiteetti on niin kuin toinen. Ja tässä kohtaa mä ehdotan, että hiljennytään vaan ihan hetkeksi aikaa. Tässä on ollut aika paljon informaatiota, eli voi istua ihan muutaman hetken itsekseen ja antaa tämän ikään kuin upota kokemukseen, upota kehoon ja jäädä miettimään, että miltä tämä tuntuu, miten tämän kaiken informaation haluaa ikään kuin antaa vaikuttaa itseensä, miten haluaisi elää ja haluaisi toimia tässä todellisuudessa tai näistä lähtökohdista käsin. Kiitos Juha. Meillä on nyt tauko 5 minuuttia, eli tuossa paria vaille tasa jatketaan. Tuolla on vessa, jos tarvii käydä, ja kannattaa jalotella ja kannattaa vähän ehkä pohtia tätä, että mitä tässä on kerrottu. Ja jos on mahdollista, niin mä suosittelisin, että juttelisitte niiden ihmisten kanssa, joille esittelitte itsenne tuossa alkuun. Mä kerron nyt siitä, että mitä tälle tilanteelle on tehty ja mitä voisi tehdä. Ja nyt sitten niin kun nämä poliittiset ratkaisut tähän tilanteeseen, jos ajattelee, että tämä ympäristökriisi ja tämä ilmastokriisi on meidän ajan suurimpia uhkia, niin mitä on sitten tapahtunut? No, YK on kasvihuonekaasuja asiantuntijaryhmä. Jo vuonna 1990 sanoi, että yli 1 asteen lämpenemisellä on sellaisia ei-lineaarisia ja äkillisiä sellaisia vaikutuksia, mitkä niin kuin, on tosi selkeä uhka ja johtaa vaurioihin ekosysteemissä. Ja siitä huolimatta esimerkiksi meidän puolueista, jotka tällä hetkellä istuu eduskunnassa, niin vain 2, jotka on molemmat pieniä puolueita vielä, niin suurimpia, niin nämä tavoitteet on linjassa sen 1,5 asteen rajoittaessa. Ja meidän politiikka tukee fossiilisia polttoaineita jatkuvasti. Meillä annetaan vuosittain 100 miljoonia tukiaisina, siis sillä tavalla, että on niin kuin alempi verokanta työkoneiden polttoöljyllä, dieselillä, teollisuuden sähköverokanta on pienempi myös. Ja toi Suomen luonnonsuojeluliitto on toki hallitukselle väliarvosanaksi -6
tai 6-, mikä se menee kouluarvosanoissa. Ja lisäksi sellainen tutkija, Janne Kotiaho, professori, sanoi, että hän antaisi huonoimman mahdollisen arvion meidän hallitukselle. Lähes puolet ruoan hiilidioksidipäästöistä tulee liha- ja maitoteollisuudesta, ja samaan aikaan niitä tuetaan ihan hirveästi. Eli meidän maataloustukiaisista 50% meni suoraan maitotiloille. Viime vuonna se oli 320 miljoonaa euroa. Ja sitten mun mielestä, mun niinku henkilökohtainen mielipide on se, että kaikkein järkyttävintä on se, että meidän päättäjät ei itse asiassa edes tiedä, kuinka huono tilanne on. Vaalitentissä kuultiin sellaista kuin, että pellot on hiilinieluja. Pellot ei ole hiilinieluja. Se on ihan selvä asia. Ja et, niinku, meidän politiikka koko ajan nostaa vaikka hakkuutasoa ja se pienentää hiilinieluja. 81% globaalista primäärienergiasta tuotetaan tällä hetkellä fossiilisilla. Että meillä on niinku ihan järkyttävä huono päätöksenteko tällä hetkellä. Joo. Tässä voit laittaa sitä. Kiitos. Tulkeutui plan B. Ja se plan B liittyy siihen, että kun meillä on tällainen yhteiskunta, jossa valta jakautuu ja voisi ajatella, että se olisi hyvä asia tässä tilanteessa, että koska meidän niin kuin, tämä lakia säätävä eli eduskunta ei toimi riittävän tehokkaasti, niin että meillä sitten niin kuin oikeusopilliset elimet, nämä tuomioistuimet, sitten ottaisi tämän tilanteen haltuun. Mutta sitä ei näytä myöskään tapahtuvan. Briteissä tämmöinen Plan B-niminen järjestö on haastanut hallituksen oikeuteen siitä, että ne ei toimi niitä ilmastokriisin mukaisesti. Ja oikeus ei kuitenkaan sitten ottanut siihen kantaa sillä tavalla, että ei niinku tuominnut hallitusta, vaan otti kantaa tätä Plan B-järjestöä vastaan. Eli toisin sanoen meillä on sitten tällainen tilanne, jossa meidän yhteiskunta ei toimi sillä tavalla, kun oikeastaan olisi hyvä meille ihmisille. Ja mitä meidän sitten pitäisi tehdä? No, tämä Extinction Rebellion tai Elokapina nimi oikeastaan paljastaa vähän niin kuin se, että mitä me ajatellaan, että meidän pitäisi tehdä. Me ajatellaan, että meidän täytyisi kapinoida. Ja tämmöinen kapinointisanasto, kansannousuun, vallankumoukseen liitettävä sanasto, niin usein liitetään semmoiseen vasemmistolaiseen politiikkaan. Mutta itse asiassa mä otin tuohon tuommoisia setämiehiä muutaman tukemaan tätä mun puhetta, niin ajattelin kertoa, että toi tuolla teistä vasemmalla oleva henkilö on John Locke, jota pidetään liberalismin isänä. Niin hänkin sanoo tälle, että kun oikeudesta vallankumoukseen, kun hallitus epäonnistuu kansalaisten elämien ja elantojen turvaamisessa, kansalaisilla on oikeus tehdä vallankumous. Kun lainsäätäjät pyrkivät poistamaan ja tuhoamaan ihmisten omaisuutta, he asettavat itsensä sotatilaan ihmisten kanssa, ja näillä on silloin vapaus olla tottelematta. Eli myös hyvin liberalistisesta näkökulmasta nyt on sellainen tilanne, että valtiovalta tavallaan purkautuu. Ja lisäksi, jos ajattelee niin kuin liberalistisesta näkökulmasta, niin ilmastonmuutos ilman muuta uhkaa omaisuusoikeutta ja yksilönvapautta, lasten oikeuksia. Lisäksi, jos ajattelee tällaisesta konservatiivisemmasta näkökulmasta, jota varten meillä on täällä herra Thomas Hobbes myös, no siis molemmat 1600-luvun brittiläisiä ajattelijoita, mutta Thomas Hobbesia pidettiin poliittisen filosofian isänä, ja hän sanoi, että suvereenin itsevaltian valta on oikeutettua ja alamaisten velvollisuus kuuliaisuuteen totta niin kauan ja vain niin kauan, kun hallitsija pystyy suojelemaan heitä. Ja ympäristönmuutos on valtava uhka järjestykselle ja turvallisuudelle. Jo vuonna 2014 Pentagon on lausunut, että ilmastonmuutos on välitön riski Yhdysvaltojen kansalliselle turvallisuudelle. Ja Yhdysvaltain puolustusministeriö Chuck Hagel on sanonut, että ilmastonmuutos on uhkia moninkertaista. Ja niin kuin nähdään ihan selvästi,
että ajattelisit niin kuin oikealla tai vasemmalla tai millä politiikan saralla tahansa, tai ei, vaikka ei ajattelisi poliittisesti lainkaan, niin ilmastonmuutos on sellainen uhka, joka meidän pitää ottaa vakavasti ja jota voidaan myös miettiä siitä niin kuin kapinan ja kansannousun näkökulmasta. No mitä me sitten ajatellaan, että pitäisi tehdä? Me ajatellaan, että pitäisi ohjata resursseja voimakkaasti. Tässä on tämmöinen sotatilan kaltainen toiminta, slaidi, sen takia, että me halutaan niin jotenkin alleviivata sitä, että meidän yhteiskunnalla on kyky ja resurssit toimia tosi tehokkaasti, jos se on se, mitä me priorisoidaan. Tälläkin hetkellä tosi monet valtiot pistää kaikki resurssit sotaan. Ja en tietenkään itse haluaisi niin kuin sotaa, vaan haluaisin, että ne kaikki resurssit ja että me priorisoitaisiin tämä ilmastokriisi. Ja tässä on esimerkkinä esimerkiksi tämä toisen maailmansodan aikainen tilanne, jolloin koko talous muunnettiin sodan tarkoituksiin. Suomessa julkisen talouden koko nelinkertaisto. Ja 4/5 kaikesta teollisuustuotannosta meni sotapommistuksiin. Ja Suomen Pankki avasi sellaiset käytännössä niin kuin rajattomat luottohanat. Eli se talous niin kuin ihan kokonaan niin kuin kääntyi ympäri. Valtio sai luottoa niin paljon kuin lähti vaan. Ja semmoinen erityinen kansanhuoltoministeriö huolehti hintasäännöstelystä, resurssien ottamisesta julkiseen käyttöön ja kansalaisten työvelvollisuudesta. Ja esimerkiksi Jenkeissä niin autoteollisuus paljastettiin tosi nopeasti tuottamaan lähinnä tankkeja. Ja tämä on niin kuin esimerkkinä siitä, että me pystytään toimimaan, niin kuin myös sieltä taloudellisesta näkökulmasta, me todella pystytään tekemään hirveän isoja juttuja. Mutta ongelma on se, niin kuin joku viisas on sanonut, että me ollaan itse asiassa todennäköisemmin kyseenalaistetaan fysiikan lait, eli se mitä ilmastotutkijat kertoo meille, että tapahtuu, kuin tämä meidän nykyinen järjestelmä. Se on aika järkyttävää. Se voi koitua meille kohtaloksi. Tällaisessa sotatilan kaltaisessa toiminnassa hyviä juttuja on solidaarisuus, yhteinen motivaatio, yhteinen hyvä, yhteisen merkityksen kokeminen ja sitten sellainen tasa-arvoisuus, koska yleensä silloin niin kuin yhteiskuntaluokkien välillä ei ole niin paljon eroa. Mutta siinä on muitakin puolia, joihin päästään hetken kuluttua. Tämä The Climate Mobilization on Jenkeissä XR:n kanssa yhteistyötä tekevä järjestö. Ja tämä Extinction Rebellion ja Climate Mobilization on tehnyt semmoisen victory planin, eli tämmöisen voittosuunnitelman, jolla me pystytään jotenkin purkamaan tämän kriisin aiheuttamia ongelmia. Ja ne on, esitetään nyt tässä tällaisena kuvakkeena, eli tämä on toi 10 viittaa siihen, että meillä on 10 aikaa nollata niin kuin hiilidioksidipäästöt. Ja meidän pitää vähentää energiankulutusta esimerkiksi hiilen säännöstelyn avulla. Ja meidän pitäisi investoida massiivisesti siihen, että me saataisiin hiilidioksidia otettua takaisin ilmakehästä. Sitten sen lisäksi meidän pitäisi uudelleen rakentaa meidän systeemejä. Meidän pitäisi tehdä liikenteestä sellaista, että se olisi mahdollisimman paljon raideliikennettä, joka toimii sähköllä. Meidän pitäisi saada uusia polttoaineita. Meidän pitäisi saada kokonaan autottomia kaupunkeja. Sitten sen lisäksi meidän pitäisi siirtyä teollisesta maataloudesta sellaiseen paikalliseen maatalouteen ja oikeastaan minimoida eläintuotanto ja kokonaan luopua teollisesta eläintuotannosta. Ja meidän pitäisi ryhtyä ennallistamaan ekosysteemejä sillä tavalla, että me pystyttäisiin muodostamaan uudelleen tosi hyviä hiilinieluja. Ja myös niin kun meillä on se massasukupuuttoaalto käynnissä, niin pysäyttää se. Ja ongelmallista on oikeastaan tämmöisessä, että me niin yhtäkkiä otetaan tämmöinen hätätilakoneisto käyttöön, että hallitus saattaa alkaa käyttää sitä väärin. Eli poliitikot tai hallitus saattaa alkaa käyttää sitä nationalistisesti, esimerkiksi sulkea rajat tai vaan niin kuin suomalaisille jotenkin määritellä se suomalaisuus. Ja itse asiassahan niin kuin suurin osa
meidän hiilidioksidipäästöistä vaikuttaa jo nyt muualla asuviin ihmisiin. Eli sillä niin ei pitäisi toimia. Ja sitten toisaalta ongelmana on myös se, että vaikka nyt vallassa oleva tai nyt seuraava hallitus olisi silleen, että okei, joo, on ilmastohätätila, niin sitten voi olla, että taas 4 vuoden kuluttua valittava hallitus olisikin sitä mieltä, että nyt ei olekaan enää. Ja sitä varten, että me pystyttäisiin estämään sitä, että sitä politiikkaa tai että sitä hätätilaa käytetään väärin, niin me ollaan tutustuttu tällaisiin erilaisiin tapoihin muodostaa kansankokouksia. Briteissä erityisesti XR tekee yhteistyötä tämmöisen Sortition Foundationin kanssa. Ja Sortition Foundation on siis erikoistunut semmoiseen sattumavaraisesti valittujen kansalaisten kokouksiin, jotka tekee päätöksiä, poliittisia päätöksiä kunnallisella, mutta myös ihan valtiotasolla. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että ihan tavallaan sattumanvarasta vähän niin kuin arpomalla, mitä me tiedetään jostain jenkeistä näistä valamiehistä tyyppisistä jutuista, että sillä tekniikalla valikoidaan kansalaisia ja sitten he kuulevat asiantuntijoita näistä aiheista, joita se päätös koskee, niin sitten pystyvät tekemään semmoisen valistuneen päätöksen. Tätä tapaa on käytetty jo Australiassa, Irlannissa, Belgiassa, Hollannissa ja Kanadassa, just kunnallisessa ja ihan valtiolakeja koskevassa päätöksenteossa menestyksekkäästi. Ja kansankokousmallina olisi tosi hyvä päätöksentekotapa Suomessakin sen takia, että Suomessahan ei oikeastaan ole kovin helppoa päästä kansanedustajaksi, jos ei ole puolueessa mukana. Ja jos on puolueessa mukana, niin sitten puoluekurin kysymykset eteen. Ja toisaalta myöskään ei ole helppoa päästä, jos ei ole isoa vahvallisuutta takana. Ja sitten suomalaisessa tiedonvälityksessä ei myöskään oikeastaan kerrota ilmastonmuutoksesta totuutta. Eli se on se, mitä niin kuin nämä tässä kansankokouksessa mukana olevat kansalaiset sais eri lailla kuin mitä nyt tällä hetkellä tapahtuu. No näistä sitten, mitä mä äsken kerroin, niin voitaisiin summata nämä meidän vaatimukset. Eli Elokapina tai Extinction Rebellion Suomi niin vaatii, että hallituksen pitää kertoa totuus tästä ekologisesta hätätilasta ja peruuttaa kaikki toimet, jotka on ristiriidassa sen hätätilan kanssa. Ja toimia yhdessä median kanssa, että me saataisiin tietoa siitä käsillä olevasta tilanteesta. Ja sitten, että hallituksen pitää toimia juridisesti sitovasti. Ja sillä tavalla, että me ollaan hiilineutraaleja 2025 mennessä. Ja sitten myös tehtävä niin kuin globaalia yhteistyötä sillä tavalla, että se asia, mistä Juha mainitsikin lyhyesti siitä, että me käytetään koko ajan enemmän resursseja kuin mitä on tai mitä tuottuu. Ja että me joka vuosi käytettäisiin maksimissaan 1/2 niistä vuosittaisista resursseista. Ja lisäksi me haluttaisiin siis, että muodostettaisiin näitä kansankokouksia tarkkailemaan sitä muutosprosessia, jottei se riistäydy käsistä. Tämä on oikeastaan Extinction Rebellionin tärkein teesi. Kerro totuus ja käyttäydy sen mukaisesti. Tämä liittyy siihen, että meille ei kerrota totuutta. Esimerkiksi 2017 The New York Magazine julkaistiin sellainen artikkeli, jossa kerrottiin ilmaston lämpenemisen katastrofaalisista vaikutuksista. Ja sitä kritisoitiin ihan hirveästi. Mutta se kritiikki ei kohdistunut niihin faktoihin, siihen ilmastotieteeseen, vaan se kohdistui siihen, että ihmisille kerrotaan niin pahoja asioita. Että ne säikähtää. Ja tämä on mun mielestä tosi suuri ongelma. Että ajatellaan, että ihmiset ei voi ottaa vastaan totuutta. Ja ajatellaan, että se herättää liikaa pelkoa. Ja voi olla, että
se ajatus on, että pitäisi kertoa niin kuin positiivisia asioita ja pitäisi kertoa niitä semmoisia pieniä yksilövalintoja, mitä voi tehdä ja sitten ihmiset inspiroituu ja voimaantuu. Ja se on varmasti tottakin. Ja mä ajattelin, että totta kai on tärkeää, että myös toimii niin kuin itse ajattelee, että on oikein. Mutta se, että ei tietä siitä koko kokonaistilanteesta totuutta, niin siinä mä en ole sitä mieltä, että olisi ok jättää kertomatta. Ja mä ajattelen, että pelko lamaannuttaa vaan silloin, jos ei kerrota, että mitä sä voisit tehdä. Että jos se lamaannuttaa vaan silloin, jos ei ole mitään toiminnan mahdollisuutta. Ja nyt, koska te olette täällä, niin me kerrotaan teille myös niitä toiminnan mahdollisuuksia. Joo, ne perinteiset vaikuttamisen keinot niin on sellaisia, että flaikutetaan. Tiedättekö, jaetaan flyereita tuolla kadulla ja ehkä kirjoitetaan sähköposteja päättäjille. Saatetaan marssia, tiedättekö, senaatin torilta eduskuntatalolle. Sitten taas parin kuukauden kuluttua senaatin torilta eduskuntatalolle. Mä te varmaan ymmärsitte jo, että minkä takia mun mielestä ne ei ole kauhean hyviä vaikuttamisen keinoja tässä tilanteessa. Ja se johtuu siitä, että jos ajattelee sitä edellistä slaidia ja kaikkea sitä, mitä Juha kertoi meille, sitä, että kerran totuus ja käyttäydy sen mukaisesti, niin käyttäydynkö mä ihan oikeasti tämän todella katastrofaalisen tilanteen mukaisesti, jos mä istun jossain, tai jossain mielenosoituksessa vaan, tai jos mä vaan jaan flyereita tai lähetän vaan sähköpostia. Mä ajattelen, että se on tosi iso kysymys tässä, että meidän täytyy sen meidän toiminnalla viestiä sitä tämän tilanteen vakavuutta. Mehän lähetetään implisiittisesti, siis sisäänkirjoitetusti sellainen viesti, että tässä ei ole kysymys elämästä tai kuolemasta, tässä on. Aidosti on. Mä tein mun tähän muistiinpanon tähän elon jääminen sydän flyerit. Ja sit mä laitoin tuohon ruksin tuohon sydämen päälle, koska mä ajattelin, että se ei pidä paikkaansa. Flyereit tarvitaan myös. Ja sellaisissa kohdissa, jossa ei ole kysymys niin kuin eksistentiaalisesta uhasta, niin mä ajattelin, että on tosi hyvä niin kuin lobata ja lähettää sähköposteja. En halua ollenkaan niin kuin dissata sellaista toimintaa. Mutta nyt, kun on tämmöinen tilanne käsillä, niin toiminnan pitää olla toisenlaista. Joo, mitä se on sitten, mitä me haluttaisiin tehdä? No me haluttaisiin, että tehtäisiin väkivallatonta suoraa toimintaa. Tämä on Gene Sharp, joka ensimmäisenä käytti käsitettä strateginen väkivallattomuus. Hän oli tosi inspiroitunut Gandhin toiminnasta, niin kuin varmasti moni muukin. Ja hän huomasi, tai sai selville, että niistä ihmisistä, jotka osallistu Gandhin näihin massaprotesteihin, väkivallattomiin massaprotesteihin, niin suurin osa ei itse asiassa uskonut väkivallattomuuteen siihen ideologiaan tai filosofiaan sen taustalla, vaan ne usko siihen, että se toimii. Ja tämä on se, mikä on tosi tärkeää. Ja siitä tämä Gene Sharp ajatteli, että ei vau, että tässä onkin jotain aivan käänteentekevää. Ja Sharp kirjoitti, että Gandhi oli todennäköisesti eka, joka vuosien myötä kehitti massiivisen vastarintasysteemin, joka perustui siihen oletukseen, että hierarkisia systeemejä voidaan muuttaa tai tuhota sillä, että vetäydytään alistumisesta, yhteistyöstä ja tottelemisesta. Ja toimitaan ihan toisenlaisella logiikalla. Ja tästä inspiroituneena tämä kehitti tai kirjoitti useita kirjoja tästä aiheesta. Ja esimerkiksi tota kirjaa on käytetty kymmenissä eli sadoissa eri liikkeissä. Ja siinä se kertoo 198 eri väkivallattoman protestin muodosta. No mitä elementtejä voisi olla sitten siinä väkivallattomassa suorassa toiminnassa? Se pitää olla kunnioittavaa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun me puhutaan väkivallattomasta suorasta toiminnasta tai väkivallattomuudesta ylipäätään, niin usein ihmiset ajattelee, että me ei lyödä ketään. Mutta se kunnioittavuus ja se väkivallattomuus on paljon isompi asia pelkästään se, että me ei lyödä ketään. Se on myös sitä, että me ei esimerkiksi puhuta väkivaltaisesti. Ja myös sitä, että me ei anneta koskaan sille vastapuolelle semmoista fiilistä, että me jotenkin nautittaisiin harmin tuottamisesta sille. Että esimerkiksi jossain, jos me blokataan liikenne, niin siitä saattaa koitua aitoa harmia, niin me ei saada näyttää siitä, että me niin kuin nautitaan siitä. Että säilytetään sellainen arvokkuus, jonka molemmat osapuolet ansaitsee.
on tosi tärkeää myös strategisesti, koska todennäköisimmin se vastapuoli suostuu neuvottelemaan meidän kanssa, jos me kohdellaan sitä kunnioittavasti. Ihan peruspsykologia on se, että toinen neuvottelee sellaisen osapuolen kanssa mieluummin, josta hän pitää ja joka kohtelee kunnioittavasti. Ja sitten vielä se, että jos me puhuttaisiin väkivaltaisesti, tai mä oon kirjoittanut tähän, että lähdetään sanalliseen suun pieksentään, niin sitten asiat karkaa helposti käsistä ja ne eskaloituu helposti. Et sen takia se väkivallattomuus on paljon isompi asia kuin pelkästään, että ei tehdä fyysistä väkivaltaa. Ja me ei tehdä sitä siis myöskään omaisuudelle. Haluan sen vielä sanoa tässä. Joo, sitten sen olisi hyvä olla myös uhrautuvaa. Ja se uhrautuva tarkoittaa tässä siis sitä, että näyttää siltä, että sulla on pelissä paljon. Ja se voi tarkoittaa sitä, että on valmis vaikka tulee pidätetyksi. Mutta se voi tarkoittaa muutakin. Ja se uhrautuvuus on sen takia tärkeä puoli tai tärkeä piirre, että sillä me saadaan sympatiaa paljon enemmän. Ja sitten sen lisäksi me päätöksentekijöille, päättäjille viestitään sitä, että on vakava asia, vakava tilanne, että me todella ollaan tätä mieltä. Joo, ja sitten toi päälailleen kääntyvä, mitä ihmettä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että on meidän etu, jos reaktiot meidän aktioita kohtaan on kohtuuttomia, koska silloin me saadaan suuren yleisön sympatia todennäköisemmin puolelle. Ja tarkoittaa nimenomaan poliisireaktioita. Tästä on esimerkkinä tämmöinen Englannissa ollut vesisärätystyömaan mielenosoitus, jota oli aktivistit blokannut noin vuoden ajan, mutta se ei saanut ollenkaan mediaa, koska ne oli vaan blokannut sitä, jotenkin se oli niin sanottu tavallista toimintaa. Ja vaikka olisi niin kuin ympäristökysymyksistä välittävä englantilainen, niin todennäköisesti ei olisi kuullut siitä koko tilanteesta. Mutta sitten 4 aktivistia valtasi 4 kuorma-autoa ja pysyi 4 päivää niissä kuorma-autoissa. Ja yötä, siis 4 vuorokautta. Ja ne sai vankeustuomion siitä. Ja silloin saatiin aivan massiivinen mediahuomio ja suuren yleisön reaktio oli sellainen, että ei hitse, että täysin kohtuutonta, että ne saa vankeustuomia. Eli se toimi silleen, se kääntyi päälailleen se koko rangaistus. Ja vaikka ihmiset ei suoraan hyväksyisi menettelytapoja tai edes olisi kiinnostuneet siitä asiasta, mitä sä ajat, niin sitten jos näyttää siltä, että jos rangaistukset on kohtuuttomia tai epäoikeudenmukaisia, niin silloin ne nousee vastustamaan niitä. Okei. No mitäs sitten ne numerot? Et totta kai sitten me tarvittaisiin kansannousua mahdollisimman paljon ihmisiä, että se toteutuisi. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Mielikuvat usein kansannousussa saattaa olla sellaisia, että okei, että joku päättäjä tekee jotain, mikä sitten raivostuttaa kansalaisia ja sitten kansalaiset nousee ja ehkä syöksee se vallasta. Mutta itse asiassa näyttää siltä, että siihen tarvitaan hirveän pieni osa kansasta, että saadaan sosiaalinen muutos aikaiseksi. Tämmöinen Harvard Kennedy Schoolin professori kuin Erika Chenoweth on tutkinut 323 kansannousua. Hän on todennut, että siihen tarvitaan noin 3,5% kansasta, että saadaan systeemin muutos aikaiseksi. Ja lisäksi siihen vaikuttaa tosi paljon ne toimintatavat. Et väkivallaton suora toiminta on 50% tehokkaampaa. Eli summarum, tarvitaan aika vähän ihmisiä ja hyvät keinot, niin silloin muutos on todennäköisempi. Tästä esimerkkinä on tämä Yhdysvaltojen kansalaisoikeusliike, Martin Luther King. Ja haluaisin kertoa siitä, että ennen kuin ne turvautui kansalaistottelemattomuuteen, niin ne kokeili sovinnaisia poliittisia väyliä ja ei tapahtunut mitään rakenteellisia muutoksia. Mutta sitten 1950-luvun puolesta välistä lähtien alettiin käyttämään suoran toiminnan keinoja
sadat ihmiset joutui vankilaan, tuhansia pidätettiin ja sitten tapahtui poliittisia muutoksia. Ja toinen esimerkki on nämä Freedom Ridersit, jotka oli siis alun perin 13 opiskelijaa, jotka protestoi rotuerottelua busseissa. Tämä voi olla osalle teistä hyvinkin tuttu esimerkki. Ja he matkusti näissä busseissa väärillä paikoilla. Ja näihin mielenosoituksiin vastattiin äärimmäisen väkivallalla. Ja se järkytti suurta yleisöä tosi paljon. Ja sen takia taas toimi niin kuin käänteisesti, eli kääntyi päälailleen. Ja kesällä 1961 melkein 400 tämmöistä Freedom Rideria pidätettiin ja joutui vankilaan. Ja sitten käytti sellaista jail not bail, taktiikkaa, eli ne halusi tukkia vankilat ja sen takia ne ei maksanut takuita. Ja ne oli kaikki kuukauden vankilassa. Alle vuodessa nämä toimenpiteet johti muutoksiin. Purkisen systeemin, että ne matkustajat sai istua osavaltioiden välisissä busseissa ja junissa, missä tahansa halusivat. Ja tässä me niin kuin nähdään, että se oli vain 400. Ei todella pieni osa ihmisistä. Ja tässä myös nähdään, että se kasvoi eksponentiaalisesti se osallistujien määrä, mikä on kanssa tässä suorassa toiminnassa tällaisissa massaprotesteissa. No niin. Sitten me aloitetaan Juhan kanssa vähän kertoa pidätetyksi tulemisesta. Ja me oikeastaan molemmat haluttiin sanoa siitä, että niin kuin rehellisesti meillä ei ole kummallakaan kokemusta pidätetyksi tulemisesta Suomessa, mutta meillä on kummallakin kokemus pidätetyksi tulemisesta. Ja itse ajattelin, että mun kokemuksessa tärkeintä oli ehkä se, että mä ajattelin uudelleen sitä, että mitä tapahtuu silloin, kun tulee pidätetyksi. Ja jotenkin yritin riisua sen koko jutun häpeästä. Koska mä ajattelin, että siihen liittyy semmoista niin kuin sosiaalista semmoista häpeää, että tulee pidätetyksi jostain, niin voi jotenkin tosi paha tyyppi. Ja mä sen sijaan ajattelin, että tää on arvokasta. Ja tää on oikeastaan ehkä jopa kunnia. Ja me ollaan tietenkin sillä tavalla tosi etuoikeutetussa asemassa, että täällä me voidaan protestoida. Ja meillä on verrattain hyvin toimiva oikeuslaitos. Ja pidätysolot ei ole välttämättä karmaisenat. Mutta jotenkin ajattelen silleen, että mä pystyin valmistautumaan siihen, että mä tiedän, että mä saatan tulla pidätetyksi ja mä valitsen sen. Ja mä ajattelen, että se on kaikkein tärkeintä. Kaikki ihmiset ei pysty sitä valitsemaan. Haluatko sanoa jotain sun omasta kokemuksesta? Joo, kiitos. Ehkä vaan omalta kohdalta, että se mikä näissä niin kuin ympäristöaktioissa se, että joutuu putkaan vähäksi aikaa, niin että mitkä mun omat mielikuvat siihen liittyen saattoi olla ennen sitä tapahtumaa, tai että siinä on jotain, ikään kuin, ehkä se sai mut tajumaan, millä tavoin, kuinka helposti päätyy sisäistämään jonkun ikään kuin auktoriteettiuskojen lainkuuliaisuuden ja sen niin kuin tavallaan se kunnollisuuden ajatuksen, mistä säkin puhuit, että se on jossain aika syvällä meissä, että siinä on jotain, niin kuin, voi olla jotain hätkähdyttävää tai pelottavaa, joka menee jonne kihuriin siinä, että niin kuin, voi ei, nyt mä oon jossain, niin kuin, jossain bussissa ja että täällä on poliiseja, jotka näyttää vihaisilta, että päätyy poliisiasemalle. Ja sitten se, että miten sen kontekstualisoi suhteessa niihin aktioihin ja huomaa, että tavallaan että mulle hyödyllistä on se, että ajattelee sen asian läpi ja näkee sen, että tämä on yksi niinku poliittinen keino tai tämä on yksi tapa luoda poliittista painetta. Et sen takia minusta on tosi tärkeää puhua näistä asioista ja esittää näitä asioita, nähdä se ikään kuin vaikuttamisen keinona, tapana luoda poliittista painetta ja kontekstualisoida se niin, että me tehdään tässä ilmastopolitiikkaa, me halutaan luoda painetta ja näkee sen ikään kuin sen suuremman liikkeen kontekstissa, että mä laitan itseni alttiiksi. Ja myös sen tajuminen, että me voidaan itse asiassa olla tosi tarkkoja siitä, että minkälaisten tekojen takia
tulee pidätetyksi, jos päättää toimia niin, että usein näissä ikään kuin ympäristöaktioissa siinä on semmoinen tietynlainen strategia taustalla, että voi ikään kuin valita, että okei, mikä on se rikkomus, minkä tekee, että onko se joku niskottelu poliisia vastaan, mistä saattaa joutua putkaan ja saada jonkun sakon, niin sitten tietää, että tästä ei ole mitään sen isompia seuraamuksia, että voi miettiä ja pitääkin miettiä, että mitkä ne seuraamukset on niin omassa elämässä, omassa työssä ja kaikessa muussa, ja sitten toteaa, että tämä on semmoinen riski, minkä voi ottaa, että se ikään kuin arkipäiväistyy siinä, että usein siihen niin kuin pidätykseen tulemiseen, niin siihen saattaa liittyä mielikuvia ja uhkakuvia, jotka on täysin ikään kuin paikkaansa pitämättömiä tai perusteettomia. Niin sit jos ikään kuin keskustelujen kautta ja siitä, että selvittää niitä mahdollisuuksia, käy kansalaistottelemattomuuskoulutuksissa, jenee puhuu aktivistiystäville, niin selviää, että eihän tässä ole mitään sen kummempaa, että se on yksi byrokraattinen prosessi, vähän samanlainen kuin hakis passin tai saisi passiin leiman tai jonkun muu. Tai joku täysin triviaali asia ikään kuin siinä. Niin sitten se ikään kuin arkipäiväistää tai madaltaa sen, että sit ei olekään jo mikään niin kuin big deal. Mutta sitä ennen se saattaa olla niin kuin usein massa-aktioihin tai suoraan toimintaan liittyen. Niin se mielikuva siitä saattaa tuntua, että tässä on jotain niin kuin tosi radikaalia. Ja sit kun toimii, niin niistä huomaa, että tämä onkin ikään kuin itse asiassa yksi arkipäiväinen juttu, mutta hyvin, voi olla hyvin tehokas keino luoda politiikkaa. Joo, kiitos. Ja sitten ehkä voisin vielä sanoa sellaisen asian, että mä oon huomannut, että ihmiset usein pelkää sitä, että sen pidätetyksi tulemisella on vaikka uraan jotenkin negatiivista vaikutusta, mutta meillä ei ainakaan kummallakaan kokemusta siitä, että olisi koskaan kysytty, että onko se jostain pidätetty. Ja tämmöiset niin kuin rikosnimekkeet, mitä suorasta toiminnasta voi tulla, niin ei ole sellaisia, jotka vaikuttaisi esimerkiksi niin kuin, silloin, kun tehdään jotain semmoisia selvityksiä rikostaustasta. Joo, ja sitten vielä tuosta ehkä voisin sanoa esimerkkinä, että Briteissä kun tehtiin kapinajulistus 31. lokakuuta, joka meillä muuten on nyt luvassa maanantaina, tulkaa kaikki sinne. Niin siellä oli noin 1000 aktivisteja, jotka blokkasivat semmoisen tosi tärkeän tien Lontoossa, niin 15 näistä aktivisteista pidätettiin. Ja syyteharkintaan ei tullut mitään rikosta, ne vapautettiin muutaman tunnin kuluessa. Ja itse asiassa enemmän ihmisiä olisi halunnut tulla pidätetyksi, mutta ne otti vain 15. Joo. No, tässä on myös tämmöinen vankilastitanku. Ja ehkä sitten vielä näistä pidätysasioista haluaisin sanoa sen verran, että jos lähtee mukaan sellaiseen toimintaan, missä mahdollista tulee pidätetyksi, niin meillä on niin kuin lakitukea ja meillä on sellaisia työpajoja, missä puhutaan tarkemmin näistä asioista, jos haluaa sitten tulla mukaan. Ja sitten mä seuraavaksi oikeastaan ajattelin, että mä puhun sellaisesta asiasta, joka saattaa olla tärkein puoli tästä puheesta, motivaatiosta ja semmoisesta filosofisesta tai eettisestä tavasta lähestyä sitä, että toimiiko itse vai ei ja miten toimii, jos toimii. Ja karkeasti sanottuna voi ajatella kahdella tavalla sitä. Voi ajatella semmoista utilitaristisesta, eli vähän niin kuin välineellisestä näkökulmasta sitä, että lähdenkö mä nyt tähän toimintaan vai en. Ja se on semmoinen, missä punnitaan niin kuin hyödyt ja haitat ja mietitään, että kumpaa ehkä enemmän. Ja ajattelen silleen, että me ollaan kerrottu, että on niin kuin toimia, joilla voitaisiin niin kuin ehkäistä tätä ekologista ja tätä ilmastokatastrofia. Ja että me ollaan myös kerrottu niistä keinoista, joilla voi niin kuin asettaa sitä painetta päättäjiin, että ne asettaisi niitä toimia. Eli siitä kannalta ajatellen se utilitaristinenkin näkökulma on ihan paikallaan tässä, mutta toinen näkökulma on sitten hyve-eettinen, jossa enemmän lähestytään niin kuin omaa päätöksentekoa siltä kannalta, että onko mä hyvä ihminen, mitä on hyvä ihmisyys, mitä on olla hyvä. Ja siihen liittyy sellainen ajatus, että viisaus ja harkinta edeltää päätöksentekoa ja toimintaa. Ja mä ajattelen, että vaikka ei ole tarkoitus sanoa, että yksi näkökulma on hyvä ja toinen huono,
niin silti tässä meidän tilanteessa on hyvin mahdollista se, että jutut menee pieleen. Niin siltä kannalta katsottuna mä ajattelen, että on tärkeämpää miettiä sitä, että mitä se hyvä elämä on nyt. Ja hyvän etiikan näkökulmasta on arvokas tehdä se moraalinen hyvä teko lopputuloksesta huolimatta. NASAn tutkija, ilmastotutkija Kate Marvel sanoo, että rohkeus on sitä, että päättää tehdä hyvin ilman taetta onnellisesta lopusta. Voi olla, että näkökulma vaikuttaa semmoiselta yksilökeskeiseltä. Miten mä oon hyvä? Teen jotain ollakseni hyveellinen. Mutta itse asiassa me puhutaan aika semmoisista syvällisistä ja yhteisöllisistäkin asioista, koska me puhutaan velvollisuudesta, vastuusta ja kunniasta. Ja halusta olla arvokas esi-isä. Meillä on tieto siitä, että meidän oma elämä päättyy jossain kohin ja että meidän edessä on riski siitä, että kaikki elämä maan päällä loppuu. Me pyydetään nousemaan vastarintaan ja miettii sellaista, mikä on itseä suurempi. Jossa on voimakas henkinen elämä tai jotenkin semmoinen, että se on tärkeä osa omaa arkista elämää, niin tämä voi olla ihan semmoista tavallista pohdiskelua. Miettiä sitä, että mikä on pyhää. Mä ajattelin, että mä pyytäisin nyt teidän hetkeksi aikaa miettimään hiljaa mielessä ne muutamia kysymyksiä. Voi ottaa mukavan istuma-asennon ja sulkea silmät, jos on luontevaa. On hyvä ottaa vaikka vähän syvempi sisään ja ulos hengitys ja tuntea vakaus jalkojen alla, jos on mahdollista. Ehkä siinä se istuin alusta. Ja miettiä seuraavia kysymyksiä. Mitä minulle tarkoittaa olla hyvä ihminen? Mitä tarkoittaa se, että kuolee ilman katumusta? Voinko tulevaisuudessa katsoa lapsenlapsiani silmiin ja sanoa, että tein kaiken voitavani. Sitten voitte tuoda huomiota takaisin tähän tilaan. Ehkä kuunnella ääniä ympärillä ja pikkuhiljaa avata silmiä. Ja sitten ajattelin, että mä kerron tästä meidän suunnitelmasta. Me ollaan maanantaina julistamassa ilmastohätätila, tekemässä tämmöinen kapinajulistus. Meillä alkaa kansainvälinen kapinaviikko. Meillä on tosi paljon erilaista toimintaa ja mä toivoisin, että te tulisitte mukaan. Meillä on tähän mennessä ollut aktioita metsätalousseminaarissa maaliskuun puolessa välissä. Ja meillä oli yhteistyössä ympäristöjärjestöjen kanssa eduskuntatalolla 6.3. toi kuuluisa pyhien pilarien vähän panderallittuminen. Ja sitten me oltiin ilmastomarssilla nyt viime viikolla pitämässä hautajaissa ottua tulevaisuudelle. Lisäksi meillä on ollut monenlaista sellaista pientä katumaalaus- ja graftismi-juttua. Maanantaina meillä on myös kapinakekkerit, jossa voi tutustua ihmisiin elokapinasta. Ja me järjestetään näitä puheita nyt maanantaina on Lahdessa. Tämmöinen puhe keskiviikkona on taas täällä Helsingissä. Ja
monenlaista muuta toimintaa tulossa. Ja tässä seuraavaksi on meidän periaatteet. Meillä on tällainen näkemys muutoksesta, että mitä me tarvitaan. Että meidän pitää muuttaa maailma sellaiseksi, jossa tulevatkin sukupolvet voi elää. Me ymmärretään, että meidän pitää tehdä se, mikä on välttämätöntä, että meidän pitää mobilisoida se 3,5% kansasta. Että me saadaan tämä muutos aikaiseksi. Me halutaan tämmöistä uusiutuvaa kulttuuria. Se tarkoittaa sitä, että meidän kulttuuri on sellainen uudistumiskykyinen ja joustava ja palautumiskykyinen sekä fyysisesti että henkisesti. Ja me haastetaan sekä itsemme että tämä systeemi, mikä on. Me mennään pois meidän mukavuusalueelta. Että me luodaan uutta. Me toimitaan sellaisessa syklisessä mallissa reflektoinnin ja oppimisen. Että me reflektoidaan sitä, mitä me ollaan tehty. Ja tehdään uusia suunnitelmia niiden pohjalta. Toimitaan ja taas reflektoidaan. Ja me otetaan myös mallia muista liikkeistä ja meidän kokemuksista oppia. Me toivotetaan kaikki tervetulleeksi. Tämä tarkoittaa sitä, että me yritetään luoda turvallista tilaa ja esteettömyyttä sillä tavalla, kun se on mahdollista. Me vähennetään valtaa. Me ei haluta syyttämistä eikä häpeän saattamista. Me ajatellaan, että tämä järjestelmä, joka meillä tällä hetkellä on, on se, mikä on toksinen. Että kuka yksittäinen henkilö ei ole vastuussa. Ja me ollaan väkivallattomia, niin kuin mä kerroin. Ja tässä on tärkeässä sijassa myös tämä autonomia ja vallan hajauttaminen. Eli elokapinassa voi toimia, vaikka ei olisi osa mitään tiettyä ryhmää, vaan voi tehdä tällaisia erilaisia aktioita, jos vaan allekirjoittaa nämä periaatteet ja arvot. Ja sitten meillä on tällainen periaatteessa tällainen organisaatiomalli, tällainen sapluuna, joka ei ehkä nykyään tai tällä hetkellä toteudu vielä tällaisenaan, sen takia, että meitä on sen verran vähän, että ne vähän overlappaa noin, eli limittyy ja lomittuu noin eri tasot. Mutta meillä on periaatteessa semmoisia lähiryhmiä, jotka huolehtii toisistaan ja tekee tällaisia aktioita yhdessä, ja joita koordinoimalla sitten pystytään niin kuin muodostamaan erilaisia massa-aktioitakin tulevaisuudessa. Tässä on kuva sieltä meidän hautajaissa tuolta ilmastomarssilta. Ja tässä on niin kuin eri paikallisryhmistä ja eri lähiryhmistä. Voidaanko nyt puhua lähiryhmistä? Ehkä me voidaan. Ja siinä noissa periaatteessa niin kuin lähiryhmissä voisi olla semmoinen niin kuin noin 10 ihmistä, jotka huolehtii toisistaan. Koska meillä niin kuin tämä toisista ja toisten hyvinvoimista huolehtiminen on tosi tärkeässä sijassa. Ja se oli mulle itselleni yksi niistä syistä, minkä takia mä halusin lähteä just tähän liikkeeseen. Sitten meillä on alueelliset paikallisryhmät, jotka järjestää just näitä puheita ja aktioita ja koulutuksia ja tapahtumia ihan vaan erilaista toimintaa. Ja sitten meillä on kansalliset työryhmät. Tässä on vielä tämä. Tässä on oikeastaan semmoisesta asiasta, mistä mä halusin sanoa. Että me nähdään, että on niin kuin, tuossa on tosi hauskasti noin ydinryhmä, jotka niin kuin meidän elämä pyörii vaan tämän asian ympärillä. Ja sitten on niin kuin semmoisia, jotka on vähän aktiivisia ja sitten on vähän vielä aktiivisia. Sitten on sellaisia, jotka tukee tätä liikettä ja sitten on sellaisia, jotka tukee silloin tällöin. Ja nämä kaikki on tarpeellisia. Että jokaista sellaista ihmistä, joka suostuu tulemaan pidätetyksi, niin kohtaan on noin 10 jotain muuta toimijaa. Eli vaikka ei itse ajattelisi, että mulla on ok tulla pidätetyksi, niin on ihan hirveän tärkeää, että on kaikkia muita toimijoita yhtä lailla. Haluaisin tosi paljon alleviivata sitä. Joo. Sitten meillä on se kansallinen työryhmä myös, joka on siis semmoinen semmoinen malli, jos sä haluat vielä, että se, niin kuin tällainen, tässä ei oikeastaan tuota ydinryhmää, tuota coordination groupia. No, meillä on jonkin verran sellaista, mutta pääasiassa menee sillä tavalla, että näissä erilaisissa ryhmissä niin ihmiset tekee niin kuin omia juttujaan ja ne on autonomisia. Eli jos sulla on jotain kykyjä, vaikka sanotaan, täällä on outreach and training, eli niin kuin tämmöinen jäsenhankinta ja koulutus, niin sä voit tulla sinne ja tehdä päätöksentekoa, ja kukaan, kenenkään ei tarvitse sitä hyväksyä muiden kuin parin ihmisen siinä omassa ryhmässä. Ja sitten on taideryhmä, joka on meillä kanssa tosi tärkeä, että me yritetään käyttää kaikkia luovia keinoja tosi paljon,
Ja sitten tuolla tuo regenerative culture, se viittaa just siihen hyvinvointipuoleen. Ja sitten on infrastruktuuri, aktio ja logistiikka, sitten on mediaryhmä ja toi akateeminen ryhmä ja talous. Et meillä on tosi paljon tarvetta erilaiselle osaamiselle. Ja niin kuin sanoin, niin ei tarvitse ajatella, että mä oon se, joka suostuu tulemaan pidätetyksi ja menee vankilaan, vaan niin kuin ihan kaikenlaisia toimijoita huutavasti tarvitaan. Joo, tuossa on tota kanavat, joita Jaren kautta meidät tavoittaa. Eli niiden kautta voi näihin kaikkiin jänniin ryhmiin liittyä, tai vaikka ei vielä tiedä, mihin ryhmään haluaa liittyä, niin voi olla yhteydessä. Ja me jaetaan hetken kuluttua ilmoittautumislomakkeet, että jos haluaa päästä sähköpostilistalle ja niin edespäin. Ja siinä on muutama kysymys, joita ei tarvitse ajatella kauhean vakavasti, eikä ne sido mihinkään, vaan me halutaan vaan, että te pääsette mukaan toimintaan, jos te haluatte tulla. Ja niin, ehkä sen verran haluaisin sanoa myös, että koska tässä toi, erityisesti tuo alkupuoli oli sen verran raskasta infoa, niin jos tuntuu, että teillä on tarve niin kuin puhua siitä, niin meille molemmille voi tulla puhumaan tässä tämän puheen jälkeen, tai sitten meihin voi ottaa yhteyttä, vaikka Facebookissa tai muuten, ja sitten voi myös niin kuin elokapina olla yhteydessä. Et niin kuin mä sanoin, niin toi hyvinvointipuoli on meillä semmoinen yksi painotusalue, ja halutaan myös, että tämän puheen kuulijat tietää sen. Joo. Siinä oli oikeastaan mun osuus, paitsi että mä haluaisin vielä lukea sen runon. Mua kosketti tosi paljon, kun oli, en tiedä oliko teistä moni siellä, kun runoilijat oli eduskuntatalon edessä lausumassa runoja ilmastonmuutoksen vuoksi, ilmastotoiminnan puolesta. Ja Aulikki Oksanen lausui tämän runonsa. Sillä ilman metsää olet autio, sateesta harmaa hakkuu aukio. Et löydä unta, taikaa, vaistoja, vain kaavoja ja muotopuistoja. Ja tahdot takaisin sen, mikä soi, sen, mikä häikäisee ja salamoi. Ne sielussa syttyvät unikot, joissa aurinko leimahtaa, ja sokeitten aikojen lepakot, jotka osaavat suunnistaa. Villit sanovat, säästä meidät, vaikka et näkisi sitä silmua, joka tahtoo latvaksi, tai alkua, joka syntyy lopussa. Juokset vapaana, omilla jaloilla, näillä metsän poluilla. Kiitos.